muutamia teille monille varmasti tuttuja teoksia ja roolitettu niitä hieman uusiksi. Ja nyt saadaan sitten kuulla katteluja erilaisista kirjoista erilaisten hahmojen lukemaan. Ensimmäinen kotimainen klassikko 7.4. Ensimmäinen kysymys, haluatko, että nämä hahmot tulevat periaatteessa yleisölle yllätyksellä vai pitäisikö meidän ikään kuin tässä aluksi julkaisuun esitellään tässä. Ei esitellään tässä. Joo, esitellään tässä. Jos se rooleissa on kertojana, joka lukee Tukkari Hasan. Veljekistä Langi Juhani. Ja sitten ikäinen kyseinen. On tullut Tukkarin luona, joka yrittää pakottaa siihen päivänsä oppia aikuisista. Se menee huonosti ja kukaan ei luokin juuri mitään, paitsi Eero, joka on luonut lahjakkuus. Ja sitten pojat päättävät päivän lopuksi, kun on nälkäisiä ja kiukkuisia, niin opettaa koko lukuhomman. No niin, mennään. Noin kuitenkin pysäytti Tukkarin lukemisen ja lausui: pidättäkää nyt ja syökää kukuhevoset. Mölkyttäkää kuin märesivät pukit tarhassa. Mutta muistakaa, tämän atrian perässä ei pidä tulevan huulillenne yhtään suuruksen hurenata ennen kuin ahdistoon päässänne te isäkalloiset sonnit. Tunnin annan teille atrian ajaksi, mutta ovesta ette käy vielä askeltakaan ulos. Katsotaan terveelliseksi pidetään arestianne aina iltaan asti hymmeeksi. Mutta avatkaa nyt kitanne, sillä paikalla saatte eräsvalkkunne kynsiinne. Niin hän haasteli, poistui ja lähetti piian kautta veljeksille heidän eränsä, mutta ovi teljettiin tuikeasti. Missä on pussini? Tuossa sinun, tässä sinun, syöpä vaikka pieniä kirjaa nyt. Nyt ei syö yhtään ainoa esinettä. Mitä? Eikö syötäisi nyt? Ei einettäkään. Sulle ennen kämmenelläsi veren kurkku. Olkoon pussit koneasti rauhassa. Mikä on tarkoituksessa? Teitä Lukkarille kiusaa. Ei nyt syödä ennen kuin on noussut huomispäivä. Vereni kiehumpuja ja keikuvan tuulimyllyllä pyörii päällä. Mutta kiusa vasten kiusaa. Sille kiusalle nauraisi ukkomme aivan sulavasti. Anna hänen nauraa. Minä en syö. Eero pahailee jo. Kas. Minä en syö. Mutta toinen nummela tuolla. Siinä istun kanelaisella porttanilla. Oikein. Siellä kohta pyllynnellä. Minä, aha. Mitäs joutuu tuumaan, pojat? Aha. Mitä hulluuksia taas? Vankeudesta pois. Ymmärrys hoi! Sonnimäen honkisto hoi. Aha, niin juuri. Ja ymmärrys vastasi hoo. Vastasi kuin poika. Sireli, koeta parastas! Hei, siivosti veljet, mutta sanopa, että ei ole meistä lukumieheksi. Ja sen tähden jääkööt hyvästi siinä kohdassa kaikki puuhat. Olkoon toki elämämme nuhteeton ja siivo, sillä me taidamme elää kristittynä ihmisenä. Ilman luvun taitoakin, kunhan uskomme. Kannatan sinä riivattu, vaan nostaa. Sinä vihastelee oikeuden ja kohtuuden kieltä. Pois tästä. Muotoni ei kestä kauemmin. Sinä miettii nähdessäni, kuinka tuokia käytetään. Pois, pojat! Hiljaa, Lukkari käy, hiljaa. Korttikaalista ulos kaikki yksimielisesti. Joka nyt vastaan pinnistää pelinsä saa. Kaikki! Timo, lujamielinen veljeni, mitä sanot? Ei sulle puolusta ja se päälle hyvin pusia pois. Äiti
päästä. Tänäpä pidettä asiani vielä yhdellä sanalla. 2,5 kirves jotain. Lauri, kuinka teet? Käy tästä sonninpäin. Vaikka puoleen haudoistaan huutaisivat te hiskurit, te hullut miehet. Ei auttaisi sittenkään, vaan marssikoiraa. Tuletko? Muutoin herra Jeesus tästä leivahtaa ja lämähtää. Tuletko? Minä tulen! Mutta vielä yksi sana. Ei auttaisi tästä 1000 kansanaa. Ei, vaikka jokaisella sanalla olisi 1000 miekkaa. Niin jokaisella miekalla 1000 terää. Niin juuri ei auttaisi sittenkään. Voi arvaa veljet ja sukulaiset ja saman äidin kannalla. En näette, kuinka hän liedotti tämän osavikkoni etusormensa ympäri. Kahma sitten kaikella kuokansa olla näin. Kas tällä tavalla. Ja sitten ravisti hän, että hampaat herää. Näin, ja pohtiaan tuulistuivat vihasta. Minä kuulin, kuinka Juhanin hampaat herätti. Näin, kuinka Tuoman koskilihat pullistuvat ja minä kauhistuin. Kiitin peseltä Jumalaa teidän puolestanne. Muistaessani, kuinka hyvää kuuli kuitenkin tekee. Älä rakas veljeni, Saara tuli punttua kannan välkipannuun, nimittäin näihin 2 korvaan sisällä teet. Miksi ajattelet, Eero? Eero onkin Lukkarin lillipoika. No hyvä sekin, vallan hyvä. Mutta mitä pahaa olen minä tehnyt, että Lukkari minua näin rääkkää? Onko se rikos, että minulla on niin kova sää? Eihän paljon puhu, ettei nyt tekee. Minä olen tehnyt, koska näin riivotusti tukkaani vannutetaan. Siitäkö syystä, että minua järkis, joka Jumala minulle kerran viisaudessa antoi. 3 tukkapölyä olen minä saanut. Kaikilla meillä on täältä makeita muistoja. Ovi auki. Huomaa, että olemme telkien takana. Uskuri on päällä. Vahva uskuri. Katkee kuin korsi, mutta toiseksi onhan tuossa akkura. Yksi humatuspussista liittyä kuuluu korea helinää ja kilinää. Onhan pääsi jo perin pyörässä. 2 päivän pyörättämistä, Peikkoni. Ei akkunan sen tähden säveillä, vaan keskustelkaamme koreasti Lukkarin kanssa. Mene helvettiin keskustelemaan perkeleen kanssa. Akkuna säpäneeksi ja vankiudesta pois. Ulos koko pataljoon, kun sitä on iloissaan. Oli hakaan, Eero! Niin. Linnan iso kortti kiinni pataljonan vastiessa kastiin takaovesta ulos. Haassa on ovi. Minä varoitan teitä. Tehty on tehty. Katsoa tuossa. Sinä, hirmuinen, julkijumalaton. Kas niin, se on tehty. Siitähän akkuna sälähti. Akkuna sälähti ja taivas välähti. Kun kerran vaan keikahti Jussin pussi. Se on vaiselle akon männi. Meitä pohoisia, mikä näin. Ion auki. Lähdetkö liikkeelle? Minä seuraan tekeväni tuolta. Aavo, ion auki. Lähdetkö liikkeelle? Miksi nyrkki pystyssä, sinä hullu? Minä seuraan. Mitäs tässä enää muuta, koska kerran on Paladin kilkassa. Istu ja palaa. Ei kaikki pussit selkään ja akkunasta ulos. Porstuakemiseen! Onko se Lukkari? Minä sivuun häntä. Juuri tule! Se on Lukkari. Minä sivuun häntä hieman. Pois, sanon minä! Älä astu kieleni nyt. Minä rakastan sinua Tuomas Terjeri. Tuo tekemään hirtöitä. Ja nyt mä kansan akkunalta ulos. Tuolla Jusilta murulla paisevat toiseen. Tule! Hellitä, mitä pelkäät sinä hirmuteita? Hänen oman vaan koreasti polveleni nostan myös takkista pitkät lietteet ja maskiren häntä paljalla kämmenelle. Ja totta on tekevä tämä kämmenellä. Hellitä, arvas veljeni, muotoin sydämi halkee kuin korkein säkkipilvi. Hellitä, sinä näet kuinka pääni höytyy. Olemme kuitenkin harjoitteet toteen minua nyt. Huomaa mitä sanoin. Mutta enpä suostuisi tähän, jos sen sydämestäni sinua rakastaisi.
He vaikenivat, viskasivat itsensä akkunasta mäelle ja juoksivat nopeasti yli lukkarin perunamellon. Samalla kilkahtelivat pienet kivet. Multapokkareet lettelivät korkealle ilmaan ja pian he katosivat tiheään levittöön toisten jäljessä. Silloin lukkari ihan hirmuisella luovulla rynkäs sisään, heiluttaen kourassansa merenruokoista jykevätä sausvaa. Korkealla kiivalla äänellä huuteli hän karkureita, mutta turhaan. Ulos lepistöstä kirvastat veljekset juoksivat yli kivisen kallion kieluisen tienoon. Siitä halki ahtaan katajiston, sitten yli pappilan avaran rantaisen Neulaniemen niitun, viimein poikki hakean kumisevan ahon ja seisoivat santaisella tiellä Sominmäen kaltevan runnen alla.